Joo, sisään. Terve, terve. Hei. Istuikas. Terve, terve. Tehdäänkö sillä lailla, että Majaniemi aloittaa vaikka? Joo. Mä ajattelin, että tässä on mennyt asiakas B ja sitten meillä on rajapinta sinne asiakkaaseen. Jos meidän ryhmät lähtee tässä C ja D, kontaktoi benchmarkingia käytetään suoraan tonne asiakkaaseen päin, niin me saadaan nostettua tulosta ihan oleellisesti. No joo, siis se on ihan sama. Toi voi olla F, toi voi olla G. Ei se ole mikään ongelma. Käännäks sä vähän sitä taulua tänne päin, niin mä näen. Joo, mä näen. Onks nyt? No mitäs Tuula? Mun mielestä logistiikka ei meillä pelaa. Investoidaan omaan kuljetuskalustoon ja ostetaan 25 rekkaa. No näinhän me edetään. Eikö me mennä Tuula saunaan? Joo, sisään. Terve, terve. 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 No niin, jospa Majaniemi aloittaa sitten. Joo. Joo. Meillä on semmoinen sisäisessä ollut sitä ongelmaa, että meillä on reskontra ja sitten meillä on markkinointi. Tässä näin. Ja tässä välissä kerta kaikkiaan info ei kulje. Et siellä on häiriötekijöitä, meillä on pitsattu, tsekattu, markattu se prosessi koko väliltä, ja se ei niinku kerta kaikkiaan reskontra ei tiedä, missä mennään. Mä oon ajatellut, että me voitais kehittää siihen niinku kahden suunnan peliä, jolloin ne olis tietoisia siitä, että se sais menee. Siis, no niin, toi nyt voi olla markkinointi, se nyt voi olla vaikka Petra. Se on ihan sama tässä. Sama. Käännäkö vähän sitä taulua tänne päin, niin mä näen sen. Joo. Aha, joo. No, mitäs Tuula? No, mun mielestä rekrytointi ei meillä pelaa. Uudet työntekijät pitää ensin kouluttaa ulos vanhoista tottumuksista ja se on kallista. Näinhän menetään. Eiköhän me mennä Tuula saunaan. No niin, Majaniemi, selostaksä sen näkemyksessä? Joo. Mä oon kattonut sillain, että jos ajattelee sitä meidän firmaa nyt kokonaisuuteen... Olisiko se parempi kumminkin, jos sä oikein piirtäisit sen? Oh, okei. Okay. Juu, totta kai. Ei mitään. Patut läpi. Joo. Meillä on semmoinen tilanne, että kun täällä on meidän asiakkaita nyt vaikka 3 ja me ollaan tässä, niin mä oon huomannut, että tässä vastavuoroisuustilassa, jota me ollaan flap-topattu ja typetetty ja tsekattu niin kuin läpi, niin me jäädään ihan totaaliseen, semmoiseen tiettyyn niin kuin image-käppyrään tänne. Ihan tavallaan se sulkuu. Et me ei niin kuin, tavallaan niin kuin löydetä sitä resonanssia siihen
No joo. Ei noista tarvittanut välittää. Ne voi olla vaikka niinku 4, A2 ja... hifki. Käännäksää vähän sitä taulua tänne päin, niin näkyy. Joo. Joo. Sitten vähän tota... No, mitäs Tuula? No, mun mielestä alihankintapalvelujen ongelma on se, että niitä ei voi johtaa. Näin me edetään. Eiköhän me mennä löylyyn vielä. Tervetuloa nyt firmaa uutena työntekijänä ja tosiaan niin mehän on perinteisesti aloitettu tää tämmöisellä kevyellä saunaillalla, niin tutustutaan vähän toisiimme ja sä Majaniemi kerrot hiukan meidän yhtiön perusrakenteista ja toimintaperiaatteista. Niin ilman muuta. Mehän ollaan pyritty viime vuosina voimakkaasti saksaa ton fläppitaulun, niin saadaan parempi kokonaiskuva. Mä nostan sen tuosta. Nosta tänne päin sen. Joo, ihan hyvä. Niin Leena, sellainen. Tässä on meidän yhtiö Y, olkoon se tässä näin. Ja sitten meillä on alihankkijoita liittyen eri toimialoihin täällä. Niin me pyritään voimakkaasti partnership-yhteistyöhön näiden kanssa. Että me luodaan sellaisia luottamuksellisia tavallaan niin kuin suhteita. Et jos tässä on vaikka niin kuin siivousalan alihankinta, SF, sitten on kirjanpito ja laskentatoimet, sanotaanko nyt vaikka, niin kuin, sitä voi kuvata vaikka niin kuin B. Ja sitten kolmantena sitten kaikki muut alihankintapalvelut, johon me tää voi olla niinku tavallaan nyt tää kolmas. Se on nyt niinku vaikka joku tommonen, sanotaanko niinku joku edam. Käännäks sä vähän tänne päin, että mä näen, mä en oo. Joo. Tai, nää on ihan sama, että millä näitä nimeä, ei ne niinku muutu siitä mihin. Mä otan toi lautalattia. Pidät sä hei tuota tussia. Odota. Jotain kerroksää Leenalle. Aha. Niin, joo. No, mä oon työskennellyt viime ajat sen meidän firman parissa sillä, että mä oon miettinyt aika paljon niitä valta- ja vastuurakenteita. Niin kannattaisiko sun oikein piirtää se kumminkin, se on selkeämpi. Tässä? Niin, kyllä se taulu mahtuu tänne varmaan. No, kyllä mä voisin hakea jo. Pieni hetki vaan, mun täytyy hakea se tosta. Ai tässä nyt. Saahan tästä aina semmoisen visuaalisemman käsityksen sitten kuitenkin. Rupeistaan se tosta tuota hahmottua, niin tilanne on meillä aika pitkälle se, että meillä on nyt vaikka oma firma Y tässä ja meillä on eri linjat ja linjaorganisaatiot ja niiden vetäjät. Meillä on yhteensä 3 päälinjaa, olkoon toi talouspuoli vaikka A, sitten on tuotekehittely vaikka 2 ja sitten meillä on nämä. Sitten on tää koko niinku liiketoiminnallinen ydin. Se voi olla vaikka Hanko. Niin, tai... Käännäksä vähän tänne päin? Joo. Mä en oikein näe sitä. Joo, ilman muuta. Joo, pieni hetki. Niin. Me ei saada niinku näyttävälle tavallaan semmoista... Ota mä laitan ton jalan tuohon. Hyvältä näyttää, että vastuualueita ehkä kuitenkin olisi pikkusen selkeydettä. Mennäänkö Porealtaaseen? Mennään. Pitäis kohta tulla selvittämään tää asia. Silloin oli vaan jäänyt toi fläppitaulu tonne auton takapaksiin. Jahas. Joo, terve. Hei. Joo, mä ajattelin, että otettais tää sosiaalisen pääoman yleisasiat, niin kuin pyysit, niin, niin vielä kerran meidän yhtiössä, miten me ollaan ne ajateltu. Mä haluaisin saada tän vähän ylemmäs, että se näkisi sitten pieni hetki, niin mä nostan tän pikkaa. Otasko se nyt ole? No... Joo, kyllä.
ihan pieni hetki. Mitäs tykkäsit? Joo, kyllä, tykkäsin. Hmm. Oletteko pelkiä tosiaan Ruotsin 2-1? Joo. Vajaniemen pitäisi itse asiassa jo olla tässä, että se on... No, mutta siinähän se. Joo, terve. Terve. Moi moi. Joo. Joo, hei. Hei. Hei, mä ajattelin, että katsottais nää sisältötuotannon päälinjat vielä kerran, niin kuin pyysit. No ne. Pystytkö olla sen taulun kanssa siellä? Joo, mä ajattelin, että saada tää pikkasen... ...vähän korkeammalle se. Joo. Mä nousen tohon. Anteeksi pieni hetki. Onks tää tästä? Kyllä se siitä näkyy. Joo. Eikö saatais tästä sitten? Mä en nähnyt, kun mulla ei ole silmällä. Pitäisköhän mun tulla pitää sitä, että se saa piirrettyä sen. Joo, pidä ilman muuta, niin saadaan se. Saadaan kirjasta. Anna mulle vaan. Se on semmoista teollisuusmuovia, se pieni välipala siinä. Se saattaa jää siitä. Joo, mä jatkan tästä. Kato, no nyt se ei... Näkeekö sen tosta jo? Kyllä sen siitä. Mitäs pidit? No täytyy sanoa, että nyt en oikein pitänyt. Viikon päästä on Vision 2001 -seminaari. Ja sinne tulee meidän ulkomaisia kollegoja ja kotimaisia yhteistyökumppaneita. Ja mä haluan, että se päivä menee mutkattomasti läpi. Vajaniemellä on jonkinnäköinen näkemys tästä päivän kulusta. Ja joo. Siksi sä tytölle vähän pääkohdittain. Joo. Mä oon kerännyt tähän muutamia nyt tämmösiä dia-hommia. Mä ajattelin, että otetaan siellä semmonen multidia-esitys. Tää on Venäjältä. No tässä mä haluan nimenomaan tähdentää nyt, tässä on niinku Vision 2000 -seminaaria. Tässä me ollaan ruokapaussilla justiin. Tässä on Donitse ja tossa on Majaniemi ja tossa on mä. Joo. Ja sitten on tässä on näitä... Sä olit tuo vaihto-oppilaana. Niin, no tää oli Albatörkistä. Joo. Ja toi on se sama vielä, ja tää on meidän kuvisluokasta. Niin tää kuva. No joo, Darwinmaissa kurssi. Niin on. Et se oli ohi. Ja tää on se sama vielä. Ja sitten on tämä otin vaan filmin pois, tää on meidän takapihalta. Toi oli kai teiltä, mä luulisin. Tää on sieltä parkkialueelta. Toi oli, mä en muista, oliks toi teiltä, mutta tää on kai teiltä. Onks tää teiltä? Ei mulla ole alttaria kotona. Toi oli tyhjä. Käytiinhän me sitten tuolla pörssissäkin. Mehän mentiin viime vuonna pörssiin. Käytiin Majaniemen kanssa ihan henkilökohtaisesti paikalla. Tässä, mikäs me oltiin tässä lähdössä? Oltaisko Ruisrokki? Niin olikin. Ja sitten mä koitan saada noin... Katsotaan, tää menee aina väärään suuntaan. Onko toi väärinpäin nyt toi kuva? Pitäisikö se? Odotas, niin mä koitan. Mä koitan saada ton tuosta. Mä reflektan. Pisto. Oi, helppo. Majaniemi. No. Olisiko se parempi, jos sä vetäisit viikon päästä niillä kalvoilla kuitenkin, kun toi pikkasen alkaa olemaan vanhanaikainen toi meidän diasarja. Ja mä vien ton kankaan sinne valmiiksi. Se voi olla parempi, että sä viet senkin. No, mä otan ton vaan sieltä mukaan. Hyvää iltapäivää, very good afternoon, and welcome to this Vision 2001. Tervetuloa tähän 2001 Vision-tapahtumaan. Ja ensimmäisenä meille kertoo hiukan tulevaisuuden näkymistä Mr. Majaniemi. And first we are going to be told by for the future, Mr. Majaniemi. Kiitos Pertti, thank you Bert. Thank you. And welcome everybody. Meidän kaiken lähtökohta Vision 2001 starting point is motion. As we facing the future, we go to internet, we approach emotion. And with that we can also go down as well with the process. Majaniemi, puhukko suomeakin välillä? Näkeekö tämän sinne perälle, niin the next generation is
Sorry about the sticky cables here. Majaniemi. And käännäkö vähän sitä kangasta, niin näkyy. Tämmöinen tekstaa. Sorry, I fixed this first. But... Sorry. Can you see it? Much, Mr. Majaniemi, and kiitos paljon herra Majaniemi, ja eiköhän me lähdetä saunaan koko porukka sitten. Let's go to the sauna. Thank you.